Tervehdys. Nyt tehdään pappavaaka-kuntoiluharjoituksia. Mä oon joskus nuorena poikana temppunut paljon ja tehnyt kaikkia harjoitteita. Ja nyt vanhemmalla iällä innostunut taas kovasti kuntoilemaan ja onhan tullut mieleen, että pystyisikö tekemään ollenkaan yhtään samanlaisia harjoituksia tai temppuja, mitä nuorena teki. No ei nyt välttämättä ihan kaikkea pysty tekemään, mutta nuorena tehtiin paljon sellaista vaakaa. Nojavaakaa vai mikä sen nimi on? Virallinen nimi. Ja siitä sitten vielä nuorena hypättiin tavallaan niin kuin voltilla seisoville jaloille. No sitä nyt ei tässä videossa ainakaan vielä tehdä ja katsotaan, että pystyykö tekemään ollenkaan. Tämä on kolmas vaakaharjoittelu. Eli tämä on kolmas harjoituspäivä, kun mä oon tehnyt tätä. Mä kokeilin sitä, että meneekö se ja yllätyin, että pystyn vähän aikaa olemaan siinä. Ja sitten huomasin, että täällä ulkona terassilla on niin kuin tosi hyvä paikka tehdä sitä. Aikoinaan tehnyt tämän terassin ja tuosta on hyvä ottaa kiinni tuosta terassin kaiteesta ja siinä treenata sitä. Lähdetään tästä kävelemään ja katsomaan, että miten se sujuu. Siitä käppäillään tuohon paikalle ja kukkaruukku otetaan pois tieltä. Sitten katsotaan, että miten tämä onnistuu, tämä nojavaaka. Tästä lähdetään tämän päivän ekaan harjoitukseen. Tässä on semmoinen ylimenon vaara, niin mä olin vähän varovainen tuossa, että siitä voi mennä yli, jos ei ole lihakset kunnossa eikä ole paljon treenannut. Tätä niin tää on vähän tätä hapuilevaa ja siitä saatiin se ihan vähäksi aikaa, mutta ei sitä voinut tähän jättää. Harjoitteita tulee tehdä ja uudestaan vaan. Ja sitten uudestaan vaan. Katsotaan, onko lisää rohkeutta tehdä tätä temppua. Taas mennään. Pikkusen siinä huojutaan ja ei uskaltanut jäädä ihan siihen. Ja sitten tullaan taas. Rafukoira pyörii siellä kattelee, mitä tapahtuu ja haetaan asento. Ja sitten yritetään uudestaan. Noin aletaan tekemään. Pikkusen. Nyt uskallettiin vähän niin kuin tehdä. Mutta meinas lähteä yli. Sitten tehdään taas uudestaan. Tähän ei jätetä. Pikku treeniä lisää vaan. Jokainen liike kehittää, kun tekee, niin se kehittää tasapainoa, voimaa. Siinä ollaan. Nyt vähän lähti kiertämään ja pikkusen meinas lähteä tuonne ylös. Nyt tullaan vähän huilaamaan tuohon ja sitten lähdetään taas menemään. Uudestaan näitä treenejä vaan tehdään tässä. Noin vähän tsempataan itseä, että päässään eteenpäin. Hyvää treeniä itselleen. Ja sitten haetaan vähän asentoa, että saadaan semmoinen hyvä asento siihen. Ja sitten lähdetään yrittämään. Tosta noin. Nyt uskaltaa jo vähän olla siinä, mutta ei. Ei uskaltanut pitää. Sitten lähdetään tekemään koko ajan uudestaan vaan. Nyt pystytään jo vähän olemaan siinä, mutta noin sitten. Mentiin yli. Se oli paras treeni, mutta mentiin yli, mutta ei hätää, ei siinä mitään käynyt, että lensin yli vaan siitä ja ei sattunut mihinkään. Ei tarvi olla huolissa aika pelätä. Tot kun treenailee, niin siinä voi yli mennä. Varsinkin kun tuollaisessa korkeammassa paikassa sitä tekee. Lattialla ei menisi yli, mutta itse asiassa tässä korkeammalla se on vähän helpompi tehdä. Mutta ei siinä mitään sattunut eikä tullut mitään, että treenit jatkuu. Mutta katsotaan seuraavaksi, että miten on pappavaakaa tuohon nojavaakaan päästy vähän treenin kautta. On tällaista niin kuin liikettä tehty. Tässä voi olla erilaisia variaatioita. Tähän saadaan pikkusen selkää vahvuutta.
vaikka se tuossa nyt ei siltä näytä. Ja sitten tuossa saadaan haettua vähän sitä tasapainoa, koordinaatiota keholle, että saa roppaa pidettyä tasapainossa. Saa nähdä intoutuuko harjoittelee lisää näitä, että pystyy sen sitten paremmin tekemään. Mutta kolmella kerralla tämä nojavaaka niin onnistui suht hyvin, että kun on vain kolme harjoitusta alla. Tietysti tässä on reenattu paljon kaikkea muuta ja yritetty pitää lihaskuntoa yllä, niin sitten pystyy helpommin alkamaan. Mutta kyllä sitä näköjään 59-vuotiaana jotakin pystyy tehdä ja lähes samanlaisia temppuja kuin nuorempana, jos vaan niin kuin haluaa tehdä ja harjoittelee. Mutta tämähän ei ole tärkeintä elämässä. Et elämässähän tärkeintä on se, että kun kuulee evankeliumin, Raamatun pelastussanoman Herrasta Jeesuksesta, niin tunnustaa syntinsä Jumalalle, uskoo Herraa Jeesukseen. Ja silloin saa syntinsä anteeksi ihan kaikki sen elämän ja uudessa syntyy ylhäältä Jumalan lapseksi. Ja sen jälkeen alkaa oikeasti ymmärtämään, mitä tässä maailmassa oikein tapahtuu. Ja se on kaikkein tärkeintä, että rakkauden totuudessa rakastaa Herraa Jeesusta, Isä Jumalaa ja haluaa elää pyhityselämässä oman elämänsä loppuun saakka. Ja se on niin kuin kaikkein tärkeintä. Ja nämä tällaiset temppuilut ja kuntoharjoitteet, niin ne hyödyttää vaan niin kuin tässä ajassa sillä tavalla, että jaksaa tätä omaa kehoa kannatella, vaikka ikääkin tulee. Ja sillä tavalla terveempää elämää pystyy elämään. Tosin kukaan me ei tiedä, että milloin sairastutaan tai mitä tulee, mutta niin pitkään kuin voi ja kykenee, niin kannattaa vähän jumpata ja pitää itsestään huolta ja omasta lihaskunnosta. Mutta tärkeintä on pelastuksen evankeliumi, usko Herraa Jeesukseen, niin kuin Raamattu sanoo, se on kaikkein tärkeintä. Ei mulla tässä mitään muuta tällä kertaa, kun se on moi.